Moro. Ja tervetuloa taas vinyylirevikan pariin. Ja oli ihan pakko tehdä tähän perään nyt jatkoa vähän edelliseen revikkaan, jotenka saadaan niin sanotusti tämä bändi vinyylien osalta purkkiin. Elikkä edellinen revikka koski 1986 vuoden vinyyliä Rage for Order, ja siitä mentiin 2 vuotta eteenpäin, niin tuli jotain tajunnan räjäyttävää. Ihan käsittämätöntä. Ja edelleen painotan, että elettiin aikaa, jolloin ei ollut nettiä, eikä muutakaan. Käytännössä ainut tiedotusväline oli radio. No oli nyt sentään TV:kin vielä. Jonnet varmaan luulee, että TV on keksitty 2000-luvulla. Tai vain nykyjonnet, että mikä TV. No anyway, kumminkin. Ei ollut tietoakaan tästä levystä, millainen on tulossa. Mutta silti edellisen levyn Rage for Orderin myötä mä marssin levykauppaan, kun sain vihiä, että levy on tullut. Ja mistä levystä on siis kyse? No hei, haloo. Bändihän on ilmiselvä. Queensryche ja levynsä Operation Mindcrime. Ja tämä mestariteos tuli vuonna 1988. Ja nyt puhutaan todellisesta mestariteoksesta. Eli kyseessä on tämmöinen konseptilevy, eli selkeä tarinan kulku levyllä ja selkeitä roolihahmoja levyllä. Dr. X, Nikki, mitä nyt tässä muita tulee mieleen. Sweet Sister Mary, no siinä oli jo 3 tyyppiä ainakin. Ja plus bändin pojat sitten, no joo. Mutta kyseessä kumminkin konseptilevy, eli tämmöinen selkeä tarinan juoksu ja kulku. Ja mä käsitin, että tästähän oli kaavailla suunnitteilla, että tehdään ihan elokuvakin tästä juonesta, koska tämä on tämmöinen hieman sielun sopukoihin tuonne aivonystyreihin menevä. Eli just tämmöinen Stanley Kubrick-tyyppinen filmi varmaan olisi saatu hyvin aikaankin. Mutta ei sitäkö saatu. Eli me asiaa. Eli 88 vuosi, ja muistan kun tosiaan, kun levy tuli siis fyysisesti ensin hankittua, ja sitten se luonnollisesti, koska kun lähti kaljakassin kanssa tänne rannalle ja muualle mettää musaa kuuntelee ja kiskoon sitä ruskeata ainetta, niin pitihän se äänittää sitten kasetillekin. Eli ensin ostettiin vinyyli ja nyt tapahtuu jotain. Äänittää kasetille ja näin ollen saatiin ämyristä mölyä. Turha selitellä näitä tekniikan ihmeellisyyksiä ja mitä hienouksia joskus 80-luvulla on ollut, mutta kaiken näköisiä vempeleitä sitä on ollut, voin kertoa. Anyway, niin tätä levyä tai tätä kasettia tuli luukutettua 88 loppukesästä. Ja varmaan olisi luukutettu vielä 89 talvellakin, mutta se oli pikkusen kylmä siellä järvellä kiskoa kaljaa ja kuunnella rockia. Mutta tämä on eeppinen levy. Tämä on valittu, oliko tämä kaikkien aikojen, ja nyt puhutaan kaikkien aikojen metalli, hard rock -albumeiden listalla. Top 100, niin tämä levy löytyy sieltä sijalla 34. Eli nyt puhutaan todellisesta masterpieceistä. Eli seuraava musiikkituote kuuntelu listoille ihmisille. Ottakaa ihmeessä. Heti. Levyllä on 15 biisiä. Tai oikeasti tässä on 10 biisiä. Ja sitten on näitä tämmöisiä intro-outro-tyyppisiä. Niitä on 5 kappaletta. 1, 2, 3, 4, 5. Joo, kyllä mä muistin oikein. Eli tämmöisiä välispiikkejä ja tämmöisiä tarinaa, tämän juoneen johdattavia kohtauksia. Onpa sitä nyt vaikeaa, mutta viedään nyt maaliin tämän, kun aloitinkin. Eli
paljon oli ralleja levyllä. Ja levyn oli tuottanut Peter Collins. Ja levymerkki oli EMI, taisi olla tämäkin. EMIhän tuota paistelee esi. Eli EMI levymerkin alla oli tämä julkaisu ja tämä on myynyt miljoonia. Ainakin miljoona. Taas on fakta tiedossa. Mutta on tämä nyt ainakin sen miljoona myynyt jo pelkästään Amerikan maalla. Ja kyllähän tätä pidetään tosiaan tämän bändin semmoisena merkkipaaluna ja semmoisena virstanpylväänä. Ja kieltämättä, no tämä oli itsestään nyt Queensrychin meikäläisen viimeinen ostos. Vähän mun on Queensrychin vinyyli ja taidaan olla itse asiassa kuin kaksi. Race for Order ja tämä Operation Mindcrime. Niin sitten tuli ostettua muutama seuraava niin CD-versiona. Elikkä mulla katkesi jo ajatuskin tässä. Tää on nyt, eilen tämä meni suhteellisen juoheesti ja jouheesti tämä revikka, mutta tämä katkeilee ja sinkoilee. Mutta tämä ei ole todellakaan mitään ammattimaista, että tässä ei lueta mitään prompteria, että mistä teksti vaan luetaan ja kiitos ja näkemiin ja hei. Elikkä nyt katos ajatus pahasti. Nyt katos. Niin, piti sanoa sen verran noihin laulajiin, kun sanoin eilen, että tämä 80-90-luvun era on Geoff Tatein, eli bändin laulajan, parasta aikaa. Niin kyllä se on tässä tapauksessa, niin kuin sanotaan, aika monella laulajalla sama juttu, että se ääniala, jos se käy niin korkealla, sä joudut käyttämään sitä korkealla, niin siitä tulee sun niin kuin tavaramerkki, niin se on aika varmaa, että kun 50-60 rupeat täyttää, niin sä et pääse enää sinne ylärekisteriin. Ne ylärekisterin se katto, se tulee matalammalle ja matalammalle. Eli loppujen lopuksi jollakaan oli aika säällittävä. Ja aika monessa ikävä kyllä todeta, mutta aika monen artistin kohdalla on käynyt näin. Mutta toki osa on älynyt lopettaa hyvissä ajoin, toisin kuin JPJ. Henkilökohtaisia kokemuksia Queensryheista ei juurikaan ole muuta kuin sen verran, että on pakko kertoa tämä tarina vielä ennen kuin meidän levyn pisteytykseen ja herkkuihin ja helmiin, niin 90-luvun loppupuolella Here and Now Frontier-levy tuli, oliko se 97? Eli, ja se on vähän niin kuin, mä lasken, että tämän bändin niin kuin loppu oli silloin, koska biisintekijä, kitaristi Chris DeCamo lähti kävelemään, tai se itse asiassa lähtenyt kävelemään, siitä hän tuli lentäjä, että se lähti lentoon sen jälkeen. Eli toisin sanoen tuli mitta täyteen ja totesi, että grunge sekoitti maailmaa niin paljon, että nyt on aika hypätä. Joo, niin, 97. Meikäläinen asu eräässä eurooppalaisessa pääkaupungissa jonkin aikaa 90-luvun loppupuolella, no just 97, idiootti, niin marssin siinä yksi päivä, olin tiennyt, että toi Queensryche levy on tuloillaan, ei ollut niinku tarkkaa päivämäärää tiedossa, että koska toi kyseinen albumi ilmestyy, niin marssin siihen samaan levykauppaan, missä niin usein silloin kävin, että kävi katselemaan, että minkälaisia uutuuksia, ja katsoin, että täällä on Queensryche'n standeja siinä kaupan ulkopuolella, eli tämmöisiä pahvisia tötteröitä, isoja mainostötteröitä ja tötsiä ja julisteita, lasit täynnä. Ja, no, hieno homma, hyvä homma, että levy on ilmeisesti tullut ja otti levyhyllystä ja marssi kassalle, niin kaveri sanoi siinä, että kaveri, sanoi, että olisit tullut hiukan aiemmin, että olisi ollut hieno homma. Mä ajattelin, mitä ihmeellistä tässä nyt on, että
voisi kannattaa levyjä saanut kaksi samalla hinnalla. Sanoi, että ei sentään, mutta 20 minuuttia sitten tämä bändi oli täällä jakamassa nimmareita ja istuskeli täällä, hengaili jonkin aikaa. Eli toisin sanoen Queensryche oli tämmöisellä promokiertueella Euroopassa siihen maailman aikaa. Ja kenties olisi voinut saada kavereiden nimmarit levyyn. Olisi ollut suhteellisen mukavaa meininkiä. Mutta se oli vähän niin kuin pois tästä levystä, koska silloin ei tosiaan julkaistu Operation Mindcrimea. Näin, jokohan päästiin taas loppu akku tuossa välissä. Niin, että tämmöinen tapahtuma. Sikäli mikäli en muista enää, mitä mä kerroin. Nyt on hajamielinen tää revikka. Mutta viedään tää nyt maaliin. Todetaan, että vuoden 88 Operation Mindcrime on jäätävän hieno ja huippulevy. Ja edelleen hyvät kuulokkeet päähän. Volumee sopivasti vai täysille. Niin, ja antaa palaa. Ja sittenhän tästä tuli poikin vielä Operation Live Crime, eli tämä sama kyseinen levy vedettiin live-vetona täydelle areenalle jossain päin jenkkejä. En nyt muista, mikä se oli, mutta se oli kuin suoraan levyltä olisi kaverit soittanut, ja se ei tullut tosiaan siihen maailman aikaan vielä playbackin. Silloin soitettiin livenä. Niin, nyt loppukaneettiin. Operation Mindcrimeilta erottuu, tämä on vähän sama kuin Rage for Orderillakin, että jos tästä levyltä löydät huonon biisin, niin sulla on väärä levy edessä. No, itse henkilökohtaisesti mä löydän ehkä yhden huonon biisin, tai sanotaan, ei sekä varmaan huonoa, mutta mä vain sitä hirveämmin tykkään. Se on toi Sweet Sister Mary, eli B-puolen eka, melkein 11 minuuttinen biisi. Siitä henkilökohtaisesti mä en oikein ikinä tykännyt, mutta se on varmaan tämän tarinan kannalta niin kuin hyvin käänteentekevä biisi, mutta mä en sitä ole koskaan älynnyt ja mä en ole sitä koskaan välittänyt. Mutta muutoin, loppua kohden vauhti kiihtyy ja biisit on paranee loppua kohden. Ja tämäkin levy, niin kuin katsoin, niin moni muukin Queensryche'n levy päättyy hyvään biisiin. Hyvään biisiin. Siinä on hyvä nyrkkisääntö monelle orkesterille ja artistille, että päättäkää levy hyvään biisiin. Mikä jää kaaliin, kun se levy loppuu? Näin. Piste. Eli levy päättyy Eyes of a Stranger -biisiin, joka on jäätävä. Ja sitä edeltää I Don't Believe in Love ja Breaking the Silence, mikä oli myös aivan jäätäviä. Mutta siis kokonaisuudessaan tämä levy on perkeleen hyvä. Ja mä laskin tällekin pisteet ja tuolle soundimaailmalle. Niin arvakkaa tai äläkää arvakko, mutta kuinka paljon sai Operation Mindcrime -pisteet? Voin sanoa, että nyt mentiin yli 9. Kyllä. 9.2. Woo! Kyllä. Nyt tuli semmoiset pisteet, että oksa pois omenapiirakasta. Ja nyt mä päätän Queensryche-lätinät tähän revikkaan. Ja mun käsittääkseni, jos en nyt väärin muista, niin mulla ei ole Queensrychein vinyylejä enempää. Jotenka nyt lopetetaan ennen kuin taas jotain sattuu. Ei mitään. Kiitos, kun jotain jää varmasti kertomatta, mutta se sitten jää. Kiitos, kun katsoit ja ennen kaikkea kuuntelit. Palataan. Digi.